Markku Ultra Saarinen. Sä oot kestävyysurheilija tätä nykyään. Kerro vähän sun urheilutaustasta muuten. Joo, mä oon Markku Saarinen ja 56-vuotias. Oon ihan pikkupojasta asti niin urheilu aika kovasti ja silloin iso arskan jalanjälkiä lähdin seurailemaan. 12-vuotiaana sain aika ison semmoisen innokkeen lähteä nostelemaan puntteja ja sitten puntin nosto ja oikeastaan niin kehonrakennus vei minut sitten eteenpäin oikein kunnolla. Ja sillä tiellä ollaan sitten ja reenit on vaan periaatteessa niin kuin laidasta laitaan syventynyt ja tänä päivänä sitten niin harrastan pitkän matkan pyöräilyä. Niin, todella pitkän matkan pyöräilyä, että sulle ihan pieniä semmosia kauppalenkkejä on. Polkasit tuossa Tampereella kuukausi takaperin 100 tuntia, eikö se näin ollut? Joo, niin kuinkas, se oli. Kuinkas paljon siinä kilometrejä kertyi? No siinä kertyi kilometrejä semmoinen vajaa 2700. Kohtuullinen määrä. No kyllä se oli kohtuullinen määrä, että se oli semmoinen hyvä testi, että missä vaiheessa ollaan niin kuin tässä vaiheessa menossa. Niin, sulla on tavoitteet ensi vuoden puolella tulossa todella pitkä kilpailu. Joo, mulla on on tosiaan itselleni asettanut tavoitteen, että lähden ajamaan tuon Amerikan läpiajon. Ja se on sitten lähes 5000 kilometriä, että tuo Tampereen juttu oli vasta niin kuin vähän reilu puolet siitä. Että. Kuinka paljon siihen aikaa menee 5000 kilometriä? No siellä on limittiaika on sillä lailla, että nopeimmat kaverithan ne kiskasee sen noin 8 vuorokauteen. Mutta siinä saa käyttää aikaa 12 vuorokautta sitten. Että siihenkin 12 vuorokauteen, niin siihen saa töitä tehdä todella rajusti. Näin on. Sulla on pitkä ura takana ja pitkä ura edessä ja siinä on varmasti tullut tutustuttua ja otettua selvää ravintoasioista, nesteytyspuolesta. Ja nyt sulla on ollut reilu puoli vuotta Nordforsin tuotteet käytössä. Kerropa vähän kokemuksia ja siitä sun taustasta ja miten oot niin kun ottanut asioista itse selvää ja opiskellut näitä. Joo, sanotaanko näin, että tämä ravitsemus on ollut oikeastaan niin mun sydäntä lähellä niin koko tämän, jos nyt voisi urasta puhua, ihan sieltä pikkupojasta lähtien, olin semmoinen outo lintu. Keskustelin jo silloin pienenä poikana lääkäreiden kanssa ravitsemuksesta ja olin sitä mieltä, että urheilijat tarvii lisää ravintoa, että sitä ei välttämättä mun ruuasta saa sitä kaikkea. Ja minä olen niin ravintoon perehtynyt todella tarkasti ja nyt. Ja oikeastaan niin se lähti siitä liikkeelle, että mun kehonrakennus on lajina jo semmoinen, että siinä pitää olla niin ravitsemus todellakin kohdallaan. Niin sieltä sai niin semmoisen hyvän, tai oli saanut niin semmoisen hyvän pohjan ja oli niin tämmöinen niin perustietä myös asioista. Mutta sitten tosiaan tämä pitkän matkan pyöräily, niin vaikka sielläkin puhutaan ravitsemuksesta ja se on niin äärimmäisen tärkeä ja ihan tärkeimpiä asioita onnistumisen kannalta, niin kuitenkin se ravitsemuksen pääpaino jonkun verran nyt muuttuu, että se on ollut niin kuin semmoisessa niin kuin se, että siinä eteen on joutunut tekemään vähän niin kuin töitä ja opiskelemaankin sitä asiaa. Miltä Nordforsin tuotteet on nyt sitten tuntunut? Joo, niin kuin tuossa kävi jo ilmi, niin noin puoli vuotta sitten minä sain Nordforsin tuotteita käyttöön ja kyllä täytyy sanoa näin, että muistaakseni ensimmäinen palaute tuli jo reilun viikon päästä teille siitä hommasta, että esimerkiksi siellä tämä Speed and Kills tuote, niin se vastasi välittömästi siihen. Eli jotakin semmoista niin kuin todella positiivista tapahtuu nimenomaan niin kuin harjoituksen ja hermotuksen kanssa. Se toimii niin kuin välittömästi sieltä. Ja sitä tietä sitten, kun lisää tuotteiden pääsin tutustumaan näihin tuotteisiin pitkissä reeneissä, niin tänä päivänä niistä on tullut mulle kyllä semmoisia kavereita, että en mä niitä enää vähän mihinkään. Eli se kyllä täytyy sanoa, että ne ainakin toimii minun kohdalla aivan moitteettomasti ja todella hyvästi. Mitkä sulla on niin kuin eniten käytössä nyt päivittäisessä harjoittelussa? No mulla on päivittäin minä käytän niin Extreme. Eli se on mulla niin kuin nesteytystuotteena
tämän harjoituksen aikana. Ja sitten ennen reeniä niin mä käytän endurancea. Ja sitten oikein pitkissä reeneissä, jos kestää niin kuin useita tunteja, että semmoisissa lyhkäisissä 2 tunnin reeneissä, niin mulla ei paljon energiaa ole. Se extreme riittää mulle siihen hommaan. Mutta sitten jos mennään niin kuin siitä yli, että reenit alkaa olla 3-4 ja siitä yli vielä tunneissa mitattuna, niin sitten mä käytän myös niin sen niin kuin energiatankkaukseen niin endurancea siellä, joka on toiminut todella loistavasti. No. Ja sitten heti reenin jälkeen niin olen käyttänyt sitten tämmöistä, mä oon tehnyt semmoisen sekoituksen, mä oon pannut speed and killsia ja sitten tätä strengthia, oikein kunnon palautusjuoma. No, no ekstriimin palautumistuotteet, juomat on aika tuttuja monelle, mutta sitten tämä nesteytyspuoli on ihan siis huippu-urheilussakin Suomessa vielä vähän tämmöinen kääntämätön kortti. Miltä susta se niin kuin nesteytyksen tarve tuntuu ja miten ekstriimi on siihen pystynyt vastaamaan? Joo, mulla on tästä niin erittäin huonoja kokemuksia omalla kohdalla nimenomaan niin kuin nesteytyksen epäonnistumisesta, että mulla on monta juttua mennyt niin kuin pieleen juuri sen takia, että nesteytys on epäonnistunut. Viime vuonna Utahin kisa niin keskeytyi juuri sen takia, että nesteytys meni aivan levikkoon. Ja nyt sitä on niin kuin harjoiteltu sitten kunnon tuotteella, johon mä niin kuin ekstremen näkisin, että se on nyt niin kuin parasta mahdollista tähän tarkoitukseen, ja se on nyt niissä reeneissä toiminut tavattoman hyvin. Ja mä näkisin niin kuin sillä lailla, että se suurin juttu nimenomaan pitkäkestoisissa kovissa harjoituksissa, oli se sitten pyöräilyä tai mitä tahansa tämmöistä kovaa, kun sitä tehdään niin kuin tosissaan tunti puolitoista, niin siinä alkaa olla jo niin kuin nestehukka niin iso, ja sitten nesteen mukana menee meidän tärkeät suolat pois, että tuota niin, tämä extreme tuote, jota olen käyttänyt, niin tämä on antanut niin kuin mulle tähän kaikkein suurimman niin kuin vastauksen, että nyt on löytynyt niin kuin oikea tuote siihen. Näin, ja seuraavan kerran päästään ultran tempauksia katselemaan tuossa kesäkuussa Turussa. Mitäs silloin tapahtuu? Joo, kesäkuun 9. ja 10. päivä niin täällä Spartan Centerissä niin ajetaan 24 tunnin ajo. Ja tuota niin, siinä kokeillaan lähteä rikkomaan 1000 kilometrin vuorokausiennätystä. Ja siellä kyllä sitten niin nähdään, että mitä ekstreme taas tuo piti mun tullessaan. Että näille tuotteille panee suuren painon kyllä nyt. Ja nyt kun parasta aikaakin harjoittelen ja valmistaudun tätä kesäkuun tapahtumaa varten, niin kyllä on Northvoicen tuotteet todella kovassa käytössä. Meneekö se 24 tuntia yhdellä istumalla? Minä olen sillä lailla ajatellut sen, että tuota niin, yhden tauon pian välillä. Semmoisen 5 minuuttia ja siitä se vuorokausi täyttyy. Sitä odotellessa. Kiitos Markku. Kiitoksia.